uuden videon pariin. Mä oon siis Henna ja mä oon tänään piilosta mun kavereiden kanssa. Voitais kerrata vaikka nyt nopea säännöt vielä. Eli siis tuliko kaikille nyt selväksi? Tuli. Joo. Mut mä oisin ainakin mennyt Hertankaan ihan täysiä tonne 4 kilometrin päähän. Okei. Kuka haluaa olla etsijä? Eli kai se on sitten minä. Okei, mä lasken 5 minsaa. Ja saa lähtee N, Y, T, nyt! Joi. Mennään Diapolo. 1, 2, 3. Haluan jäädä ekokiin. Moi Elli. Moi Teemu ja Rammopa. Mitäs sä muuten Elli täällä teet? No, mä oon vaan täällä kavereitten kanssa sellaista piilosta leikkimässä ja me kuvataan sitä nyt. Mutta mun pitää nyt mennä, niin moikka! Let's go! Mihinkähän Elli meni? Mä tiedän, sä haluat nyt pusuja ja haleja, mutta kun mun pitää lähteä! Mä en oo kauhean kaukana ja tuolla se Henna on. 5 minuuttia mennyt, valmista tai ei. Täältä tullaan! Voi nokkimakkara! Mihin mä meen? Varmaan tänne. Minneköhän mä meen? En ainakaan tonne. Tuolla lukee, että toi paikka on vaarallinen. Missä vitsissä mä oon? Mä menin väärään suuntaan, mä en löydä täältä enää. Voi ei, mitä mä teen? Diapolo! Diapolo, missä Fanni on? Missä se on? Okei, nyt pitää soittaa Ellille. Mitä nyt tapahtuu? Eli palaa sinne paikkaan, missä aloitettiin piilos, niin mä etin Diapolon kanssa Fannia. Moikka! Mut hei! Mä voitin! Koska hevosen selästä ei saanut poistua. Ei, ihan miten vaan, mutta moikka! Tuu Diapolo. Voi ei! Se on ihan varmaan mennyt tänne. Täällä on kavion jälkiä. Hei, onks sä hereillä, Fanni? Mitä tapahtuu? No, se nähdään sitten, kun katsotaan video. Okei, mä tuun vaikka Diapolon selkään ja sit mennään meidän lähtöpaikalle. Kiitos, jos katsoit videon. Moikka!